Aamoksen kirja. Kun viimeksi puhuimme Joelista, joka on vanhan testamentin parannussaarnaaja, niin tämä Aamos on oikein Jumalan kansan oma parannussaarnaaja. Hän saarnaa Jumalan omalle kansalle ja muistuttaa siitä, että Jumalan kansalla on erityinen oma vastuu. Kuulkaa tämä sana, jonka Herra on puhunut teitä vastaan, te israelilaiset, koko sitä sukukuntaa vastaan, jonka minä olen johdattanut Egyptin maasta, sanoen, ainoastaan teidät minä olen valinnut kaikista maan sukukunnista, sen tähden minä kostan teille kaikki teidän pahat tekonne. On mielenkiintoista, että Jumala pitää erityisesti vastuullisina omaa kansansa. Ja joskus kun lukee vanha testamentti ja siellä on parannussaana ja tämmöistä varoitusta muille kuin israelaisille, niin jotkut ymmärtävät asiaa niin, että Israel on niin kuin semmoinen privilegioitu kansa ja sitten nämä muut kansat, niin niille saanataan niin kuin parannusta ja kääntymystä. Ei se mene näin vanhassa testamentissa. Jumala pitää vastuussa sekä muita kansoja että omaa kansansa aivan erityisesti, koska ainoastaan teidät minä olen valinnut ja sen tähden Jumala pitää aivan erityisesti vastuussa niitä omaa kansansa. Näin on myös Uudessa testamentissa. Meille sanotaan, että jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaillamme pimeydessä, niin me valehtelemme emmekä tee totuutta. Mutta jos me valkeudessa vaillamme niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Siis jos me sanomme olevamme kristittyä, niin me olemme velvollisia elämään Jumalan yhteydessä. Jumala ei katso tämmöistä tekopyhyyttä ja tämmöistä muotojumalisuutta hyvällä, vaan hän kutsuu meitä olemaan aitoja ja rehellisiä, pitää erityisesti kansansa vastuullisena. Ja se, miten Jumalalle ei riitä tämmöinen ulkonainen jumalanpalvelus, se näkyy tässä Aamoksen tekstissä. Minä vihaan, minä halveksin teidän juhlianne, enkä mielisty teidän juhlakokouksin. Vaikka te tuotte minulle polttouhreja ja ruokauhreja, vaan eivät ne minulle kelpaa, enkä minä katso teidän yhteysuhrien ja syöttövasikkainen puoleen. Vie pois minun edestäsi virttesi pauhina. En tahdo kuulla sinun harppujesi soittoa, mutta oikeus virratkoon kuin vesi ja vanhurskaus niin kuin ehtymätön puro. Siis on paljon tärkeämpi, että on oikeutta ja vanhurskautta kuin että on näyttävää Jumalan palvelusta. On tärkeämpi, että tapahtuu totuus ja että me sydämestämme uskomme Kristukseen ja seuraamme häntä, emme kerää vain muodollisessa jumalisuudessa. Voi tulla tilanne, jossa meidän ulkonainen jumalapalveluksemme komeus ja kauneus ja värikkyys ja hienous, se ikään kuin peittää alle tämmöisen vääryyden, jossa itse asiassa toimitaan Jumalan sanaa vastaan, vaikka kaikki näyttää hienolta ulkonaisesti. Sitten Aamos vielä muistuttaa myöskin profeetallisesti päivästä, jona minä pystytän jälleen Daavidin sortuneen majan, korjaan sen repeä, pystytän sen luhistumat, rakennan sen sellaiseksi, kun se oli muinaisina päivinä, niin että he saavat omikseen Edomin jäännöksen ja kaikki pakanakansat, jotka minun nimiini otetaan, sanoo Herra, joka tämän tekee. Siis Aamos julistaa parannusta omalle kansalle ja sitten hän lupaa, te Israelin kansa, ette ole ainoat minun kansani, vaan minä tulen ottamaan kansakseni nimini myös pakanoita, eli ei-israelilaisia. Juuri näin sitten Uudessa testamentissa me luemme, että Jeesus sanoo, minulle on annettu kaikki valta taivassa ja maan päällä, menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni kastamalla heitä isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Näin me julistamme evankeliumia ja kasteen kautta ja tämän julistetun evankeliumin kautta myös ei-israelaisia otetaan Jumalan yhteyteen. Jumala rakastaa kaikkia luomiansa ihmisiä, kaikkia kansoja ja haluaa vetää kaikki omaan yhteyteensä. Tästä Aamos profetoi väkevästi. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä tämä Aamoksen kirjan sanoma, niin muistamme kuinka Aamos julistaa, että
ulkonainen Jumalan palvelus ei riitä. Ei ole kysymys vain siitä, että mä uskoisesti käyn Jumalan palveluksessa tai teen jotkut ulkonaiset kristilliset toimenpiteet. Ne ovat tärkeitä. Me tarvitsemme niitä. Ei voi ohittaa niitä, koska juuri siellä me kuulemme Jumalan sanan. Mutta sen Jumalan sanan täytyy päästä meidän sisimpäämme, meidän sydämeemme. Sen täytyy päästä koskettamaan meitä. Aina kun me puhumme herätyksistä eri puolilla maailmaa tai Suomessa, herätyksessä on juuri kysymys tästä, että ihminen herää. Hän ei niin kuin enää vain unenomaisesti tai vain niin kuin tapana tee jotain asioita, vaan hän kuuntelee Jumalan sanaa tosissaan, rukoilee Jumalaa sydämestään. Tätä Jumala profeettojen kautta hakee, tätä hän haastaa meidät kääntymään hänen puoleensa ja sydämestämme uskomaan ja seuraamaan Herraa Kristusta.